Aloitetaan peli. Känni Unon aika. Siihen on tarkkaan merkattu eri liuottimille tarvittavat juomamäärät. Häviäjä vetää annoksen 1000 pisteeseen. Joutuu juoma. Glug. Voi tätä elon inhottavuutta. Sieltä ilmataan. Kyllä. Ja taisin tässä juuri saada takkiini tuossa Unossa, joten nyt on pakotettu ottamaan tällainen Jägermeister. Voiko sitä häviäjän tuskaa? Hyvähän se oli. Action! Taas tuli hävittyä. Häviäjän osa on kova. Voi helvetin paskoja nää koneet. Nopealle. Olikin drinkkiä vaikea. Rinkkiä paljon valmis. Taas tuli hävittyä. Tilannehan on nyt tämä. Siinä meikäläinen allekirjoittanut selkeissä johossa 414 pistettä. Tonni ollaan menossa. Mutta jos tätä katsotaan sivusta näitä juotuja kierroksia, niin kyllä tällä Hietala isäntä on Ollilan kanssa kovasti ovat tykänneet, kuten naamastakin näkyy. Ei se kauaa pysynyt keltaisena. Eikä vihreänäkään. Kenen vuoro? Marko. Pistää nyt radioon. Oliko? No sieltä sitä tulee. No niin. Lämmöllä. Tähän on hyvä päättää lähes. No niin, joko se jatketaan? Oho. Tuo oli törkeää. Pyydä anteeksi kaikilta. No. Saatana. Taisiko mä kyllä drinkin paikka? Ai tiukka. Vedä vähän vettä väliin. Nyt mennään 643. Vittu, voi päästään tää loppuun sinne kakkottajuus. Pitäis vielä muutama Ei kerros. luota sinua varmaan. Paljon 1000. mahdollista, että saisin lähteä nukkumaan jossain vaiheessa. Joko sopi? Nyt sopii. Niin. Sen jälkeen kun Marko poistuu keskuudestamme, ristinkantotaakka on langennut jollekin henkilölle. Ja jostain syystä sen on saanut rytmiryhmän toinen kaveri. Tämä on salaliitto. Olen aika varma asiasta. Mutta emme valita.
nopea nyt mun chanssit. Mm.